Rantojen ruoppaus sujuu Big Floatilla erinomaisesti. Se voidaan siirtää vesitietä pitkin juuri sinne, missä sitä tarvitaan. Ja mitä pehmeämmällä pohjalla ollaan, sen parempi Big Floatille. Big Floatilla syntyy rannan muotoja, joita muilla koneilla olisi lähes mahdoton saada aikaan. Sen avulla syntyy vaikkapa pieni luoto tai saari. Big Float Dredging Oy on yksi menestyvistä Big Float-urakoitsijoista Suomessa. Kun Morten Fagerud työskentelee Big Floatillaan, katsojat hämmästelevät, miten helposti se siirtyy paikasta toiseen ja miten paljon se saa aikaa. Ja kun siirrytään vesitietä seuraavaan kohteeseen, otetaan potkurit käyttöön. Niiden avulla siirto on nopeaa ja koneen ohjaaminen helppoa.